omistan tämän kanavan. Tässä videossa mä kerron kaiken tästä kanavasta ja itsestäni. Minä olen Helmi ja rakastan Sledge-hevosia. Minä rakastan oikeitakin hevosia, mutta minä olen pikkuisen allerginen niille, enkä voi oikein olla niiden kanssa samassa niinku ratsuttaa tai mitään sellaista. Mulla on paras kaveri, jonka nimeä en halua sanoa kokonaan, koska hän on sanonut, että hän ei halua, että hänen nimeä sanotaan, niin minä voin sanoa hänellä Teeksi. Eli Teekurihan. Se tarkoittaa mun parasta kaveria. Tämän kanavan siksi, koska minä tykkään tehdä Sledge-videoita ja haluan, että muutkin voivat katsella niitä. Tänne kanavalle tulee Sledge-lyhyt elokuvia ja sitten tänne tulee videoita ja kaikkia muuta hevosen liittyviä asioita. Jos olet kiinnostunut näistä, mistä minä kerroin, niin kannattaa seurata tätä kanavaa. Eli tuolla alhaalla jossakin on sellainen painike, missä lukee tilaa kanava. Sitten paina siitä ja laita kello päälle. Siinä on sellainen kellosymboli, niin paina siitä, niin siihen tulee, niin laita se kello päälle. Ja sitten, jos haluat olla todella kiltti, niin tykkää tästä videosta. Heippa! Nähdään seuraavassa videossa.